Oho. Olisi oikein jotain kevyttä iltalukemista, kun ei lauantai-iltana ole muutakaan tekemistä. Mitäs tässä? Kato, kilpailuoikeus. No se on kyllä kiinnostava aihe, jos päätankin tuosta messiä. Mitäs täältä löytyy? Mikä täällä on? No, tuu siellä. Keijo. Rehtiä viinaa. 100% jumalauta. Ei. Ei helvetti mitään. Tätäkin nyt on olevina. No, kilpailukas messiin ja menoksi. Aha, taas täytyy pistää kuittilapaketta kopioitumaan. Niinhän ne sanoi, että tie Joelin sydämeen on pankkitilin kautta. No ja sitten siitä vähän kopiointinäppäintä. No niin, odotetaan. No, siitä tulee kuittilomake, hienoa. Mitä? Ei tää mikään kuittilomake. Keijo taas. Mitä helvettiä? Se on kumma. No, pitkä päivä. Kyllä nyt taitaa kotilähdön aika. Moro. No, voi. Oi, olisi niin paljon tekemistä. Mitä helvettiä? Mitä? Mihin ne katos? Ei jumalauta. Keijo. Keijo.